Kui vaatame aedu, oleme harjunud nägema ikka rohkem rohelist. Teil on siin päris kivine. Miks nii? No, tässä on nyt teemana japanilainen puutarha ja sehän kumpuaa nimenomaan luonnonkivistä ja sorankäytöstä. Ja värit on aika rauhallisia ja näin poispäin. Toki kasvillisuuttakin on, mutta japanilainen puutarha korostaa nimenomaan vihreitä kasveja, ei niinkään kukkivia kasveja. Ja kasveja on aika hillitysti. Siellä haetaan semmoista seesteisyyttä ja tasapainoa ja semmoista symmetriaa, joka ei ole kuitenkaan täysin symmetristä. Kui lihtne on selle aia eest hoolitseminen? No kyllä singelin tuommoisen soramurskeen hoitaminen on aika työlästä. Eli se vaatii sit tosiaan sitä, että sitä jaksaa pitää puhtaana. Ja esimerkiksi lehtipuhaltimen kanssa tai näin. Jos se singeli on aika suurta, niin silloin se hoituu. Mutta jos se on pientä soraa, niin siinä on kyllä työtä. Ja samoin on tietenkin sitten sammaleen puhtaana pitäminen ja jäkälän puhtaana pitäminen, niin kyllä se työtä vaatii. Niin siis ei ole, että kun mulla on õues kivit, siis saan olla vapa ja laisk. Ei se ihan niin mene. Kyllä täytyy tehdä sit sen verran töitä. Joutuu siellä sisälläkin siivoamaan, eli sama on siellä puutarhassa edessä. Mutta tarkoitus on kuitenkin, että oltaisiin menossa siihen suuntaan, että myöskin levätään, rentoudutaan, nautitaan siellä puutarhassa. Aies on taimet, kivit ja teed. Ja teillä on siellä ka mööblit. Millist mööblit olette te kasutanut? Meillä on täällä uutena tämmöinen swing bed. Eli se on tämmöinen keinusänky. Nimensä mukaisesti se vähän keinuu ja on tarkoitus, että siellä nyt ihan oikeasti rentoudutaan ja vietetään ihanaa aikaa perheen kesken ja nautitaan siitä puutarhasta, eikä olla siellä koko aika vaan töissä, vaan otetaan sitä vapaa-aikaa ja ihastellaan pilvien lipumista ja nautiskellaan tuulesta ja auringosta, ja jota toivottavasti Suomenkin kesään taas saadaan. Taivaan vaattamiseksi on teillä vielä yksi uusi ja põnev seade. Taivaan nyt oikeastaan voi kuvastaa myöskin meidän uuden tämmöisen kuplivan lasilammen kautta. Eli se on lampi, joka itse asiassa on päällystetty lasilla, ja siellä pohjalla on peili, joka kuvastaa sen taivaan. Ja välissä liikkuu vesi ja sit ilmakuplat, eli siitä muodostuu aika hauska kontrasti. Se on LED-valoilla valaistu, eli se on myöskin pimeällä tosi kaunis. Kas sellel on ka mingi spirituaalinen mõte? Japanilaiset ajattelee näin, että veden pinta on yhteydessä taivaaseen. Ja niille on iso henkinen ja uskonnollinen merkitys sillä veden pinnalla. Ja se on nyt haluttu tuoda myös tänne esille. Ja kuitenkin turvallisesti, että myöskin pienet lapsiperheet ja lemmikit ja muut voi olla turvallisesti siellä pihapiirissä. Mõni sana taimedest, mitä kasuttanut olette? Milliset ne on? No, meillä on tietenkin bonsaipuu, joka on ihan tavallisesta männystä tehty ja kasvatettu pitkään hartaasti. Se on siellä esillä. Sitten on Japanin vaahteraa, joka on aivan ihastuttava. Lajikkeita löytyy toki paljon. Ja värivalikoimaa on. Niissä on upea syysväri ja ihan kesävärikin on semmoinen monipuolinen, että löytyy vihreästä erilaisiin punaisen sävyihin. Ja sitten siellä on ihan punalehtistä purppuraheisiangervoa, diapoloa, joka on vanha kasvi, mutta on hieno väri. Siihen tulee upeat punertavat lehdet. Ja sitten on keltalehtistä keltajapanin angervoa, joka on myös todella kaunis. Jää matalammaksi, tuo oikein semmoisen valoisan niin kuin paikan sinne puutarhaan. Kõik peenreservat on tehty bambusesta. Kas se peab meie kliimas vastu? Pampu kestää todella hyvin. Se toki tummuu, eli se ei jää ihan vaaleeksi, vaan se nimenomaan tummuu, mutta ehkä se on jopa kauniimpi niin. Ja se on todella kestävä, se kestää kyllä vuosikausia.